Hei, mun nimi on Markku Vilenius. Tervetuloa kotisivuilleni. Olen siellä yrittänyt mahdollisimman yksinkertaisella tavalla esittää omaa työtäni tulevaisuuden tutkimuksen parissa. Olen tätä tulevaisuuden tutkimusta tehnyt jo kohta 20 vuotta. Ja siinä työssä olen huomannut, että kaikkein kiinnostavinta tulevaisuuden tutkimuksessa on se, että yhdistelen eri asioita toisiinsa ja katson vähän linsaperspektiivistä sitä, mitä maailmassa tapahtuu ja tulee tapahtumaan. Me eletään tällä hetkellä hyvin erityistä aikaa, jossa moni asia on muuttumassa perustavanlaatuisesti. Ja finanssikriisi, valtioiden velkaantuminen ja ylipäänsä talouselämän tilanteiden ja kriisin syveneminen näyttää tällä hetkellä päällimmäiseltä. Haluan kuitenkin katsoa vähän sen ylitse, ei pelkästään huomiseen ja ensi vuoteen, vaan seuraaviin vuosikymmeniin, mitä ne tuo tullessaan. Ja uskon, että siellä on paljon kiinnostavia asioita, joita olen tässä viime vuosina omassa työssäni tuonut esiin. Ja olen kiinnostunut jakamaan nämä asiat sinun kanssasi.